Lähdetään liikkeelle siitä, että ratkaistaan tämä käyrän yhtälö x:n suhteen. Eli nyt tässä tapauksessa jätetään x vasemmalle ja kaikki muu viedään oikealle, niin tulee, että x yhtä kuin y toiseen miinus 2y plus 1. Näin. Ja nyt me nähdään, että tässä on kyseessä parabelin yhtälö, ja tämä on itse asiassa oikealle aukeava parabeli, koska tämä y toiseen termin kerroin on positiivinen. Ja seuraavana määritetään sitten parabelin huippu. Ja tämä parabelin huipun y-koordinaattia voidaan merkata nyt, että se on y0, ja se saadaan laskettua kaavalla miinus b jaettuna 2a. Ja tässä meidän tapauksessa nyt, että toi b, niin se on tämän yn kerroin, eli miinus 2, eli meillä tulee miinus 2 jaettuna 2 kertaa a, ja a on nyt tämän y toiseen termin edessä oleva kerroin, eli 1, joten kun me saadaan tästä 2 jaettuna 2, eli 1. Eli huipun y-koordinaatti 1. No huipun x-koordinaatti x0 saadaan laskettua siten, että sijoitetaan tämä y0 arvo 1 tähän nyt tämän parabelin yhtälöön. Eli saadaan siis, että x0 on 1 toiseen miinus 2 kertaa 1 plus 1. Eli tästä tulee 1 miinus 2 plus 1 eli 0. Eli huipun nyt koordinaatit on 0, 1 ja tämä on oikealle aukeava parabeli. Eli täältä etsitään koordinaatistosta ja toi piste, niin 0, 1 löytyy tosta. Ja nytten, koska me tiedetään, että tämä on oikealle päin aukeava parabeli, jonka huippu on tuossa pisteessä 0, 1, niin me voidaan piirtää myöskin tänne parabelin akseli nyt tähän kohtaan näin. No sitten seuraavana lasketaan muutamia pisteitä lisää, eli tehdään taulukko, johon laitetaan y-koordinaatti ja annetaan sille arvoja. Ja sitten tähän voidaan laskea x-koordinaatti nyt tällä lausekkeella y toiseen miinus 2y plus 1. Ja sitten voidaan laittaa kolmanteen sarakkeeseen tähän taulukkoon vielä nyt se piste, joka me on saatu selville. Eli otetaan nyt vaikka tästä tämän akselin yläpuolelta nyt jotain pisteitä. Eli annetaan ylle ekaksi vaikka arvo 2. Ja nyt kun lasketaan tämä x-koordinaatti, niin tähän tulee 2 toiseen miinus 2 kertaa 2 plus 1. Ja tästä tulee 4 miinus 4 eli 0 plus 1. Eli saadaan 1. Eli tämä meidän piste olisi siis 1, 2. Näin. Eli nyt jos etsitään vielä koordinaatistosta, niin x-suunnassa 1 ja y-suunnassa 2, niin saadaan tuolta nyt meille seuraava piste. Ja symmetrian nojalla nyt tämän akselin toiselta puolelta vastaavasta kohdasta löytyy myöskin parabelin piste, eli me saadaan tuohon vielä lisäksi nyt uusi piste tälle parabelille. Otetaan vielä joku toinen y-arvo, otetaan vaikka 3, ja nyt lasketaan 3 toiseen, miinus 2 kertaa 3 plus 1. Saadaan 9 miinus 6 eli 3 plus 1 eli tästä tulee 4. Joten me nyt saadaan parabelille piste 4, 3. Ja taas etsitään se koordinaatistosta eli 4, 3, niin tiedetään, että tuolla on parabelin piste. Ja vastaava piste löytyy nyt tältä taas akselin toiselta puolelta symmetrian nojalla, eli tuossa meillä olisi nyt 5 pistettä parabelilta. Ja nyt me voidaan hahmotella tähän sen parabelin kuvaajaa, eli se näyttäisi suurin piirtein tällaiselta näin.